yllättävän hidas, niin tuntui silti okei, että kaikki olivat paikalla. Hän odottaa vaan sorateiden alkua, eikä ollut siitä varma, kuka nyt... Ja Markku Alen yhtenä suomalaisena on sitten vauhdissa. Ilkka Kivimäki tuttuun tyyliin Alenin luottomiehenä lukee, kartmevuodesta on saatu tehoa oikein tuntuvasti lisää, käyttää jalkakäytävätkin ulkokaarteen puolelta hyväksi. Eturengas on tuhoutunut Alenilta, vasen eturengas on tyhjä Alenilta, ja nyt lähti pyörä kokonaisuudessaan pois vanteelta. Alenilla on ainoastaan vasen etuvanne tuolla toisessa suudessaan rengas kävelemään, ja kuten näette, kipinää lyö, kun vanne iskee maahan. Onneksi nämä kilpavanteet ovat sellaisia, että ne kestää ajan kymmeniä kilometrejä ilman rengasta, mutta nyt temperamenttinen Alen takuulla käy 180 asteisen kuumana. Huh. No heti oli dramatiikka, mikä tapahtui? Meni vaan rengas ihan. Katsotaanpa sitten, kuinka tarkka ajettava Valkola on. Markku Alen tulee mutkaan vauhdikkaasti. Pienet muutokset viime vuodesta eivät vaikuta näihin hyppyihin, ja ensimmäisenä tulee pomppuihin Markku Alen, jonka vauhti on ollut hieman hiipumaan päin, vaikka sitä tästä ei uskoisikaan. Aika maalissa 4.05 ja se riitti viidenteen sijaan. Aina kolmannelle tilalle saakka. Ja tässä tulee Markku Alen uvessa numero, joka taitaa kertoa Alenin laulutaidoista kansakouluajalta. Joka tapauksessa Subaru laulaa mahtavasti, boxer-moottori turpolla ryyditettynä, möyrii niin, että se kuuluu kilometrien päähän, voimaa on, ja Alen käyttää sitä siekailematta hyväksi. Ja Kankkuselle syynä oli se, että miehet ajelivat 5 kilometriä ilman nuotteja, siis nuotitusvirhe. Tämä selitti sen, miksi Alenti on 4 minuutin päässä, ja hänellä ovat tähtäimessä lähinnä Tommi Mäkinen ja Mats Jonsson. Matkalla hän jää loppujen lopuksi pätkän voittajasta 20. Automaattinen suojajärjestelmä, joka estää koneen rikkoutumisen, ja tämä suojajärjestelmä jonkun vaaran uhatessa moottoria pudottaa välittömästi 30 hevosvoimaa tietokoneen avulla. 3 sekunnilla ajallaan 13.54. Markku Alen tulee tässä vaiheessa erittäin hyvin. Hänkin vaikka totesikin edellisen EK:n jälkeen, että moottori ei toimi. Mutkasta vauhtia suoraan ja Matador-asetelma on heittänyt häränpyllyä. Härkä on irti ja Matador kipittää muletta rullalla pitkin Grande Areenaa. Me jää Sainzille 2 sekuntia. Markku Alenin Subarun ATK-boksi kurittaa moottoria yhä pahemmin. Edellisen EK:n jälkeen Alen totesi, että moottoria ei enää ole, ja hieman takkuista meno todella on. Aikamaalissa 10.10, ja siihen matka tällä kertaa päättyikin.